Hei, olen professori Jaki Novasad ja esittelen teille detektoria SK97, jonka instituutio on kehittänyt vyöhykkeellä toimiville viranomaisille sekä tutkijoille. Detektorin tarkoitus on parantaa käyttäjän kykyä reagoida ennakoivasti vyöhykkeen vaaroihin ja täten välttyä altistumista niille. Ja yhtenä esimerkkinä on säteily. Detektori koostuu kahdesta osasta. Suojakuoresta, jonka tehtävä on suojata detektoria ulkoisilta kolhuilta ja iskuilta. Sitten on itse detektori, jonka avulla mitataan ympäristössä olevaa säteilyä. Detektorin etuosassa on LED-näyttö, joka ilmaisee ympäristössä olevaa säteilyä. Mitä isompi numero, sitä enemmän säteilyä. Näytön alapuolella on 4 LED-valoa, jotka ilmaisevat säteilyn määrää, johon käyttäjä on altistunut. Vihreä LED tarkoittaa lievää altistumista. Vihreän oikealla puolella on keltainen LED-valo, joka syttyy, kun käyttäjä on altistunut isommalle määrälle säteilyä. Tämän jälkeen tulee toinen keltainen LED-valo, joka ilmaisee runsasta altistumista säteilyllä. Tässä vaiheessa viimeistään olisi hyvä poistua alueelta mahdollisimman nopeasti ja aloittaa tarvittava hoito säteilyä varten. Viimeisenä on punainen LED-valo. Mikäli punainen LED-valo syttyy, se kertoo, että käyttäjä on altistunut vaaralliselle määrälle säteilyä ja on kuoleman partaalla. Tässä vaiheessa on hyvin tärkeää, että käyttäjä hakeutuu suojaan ja hoitoon välittömästi. Etuosan vasemmalla puolella on suojavarustepainike, jonka avulla voidaan aktivoida suojavarustetila, jolloin detektori huomioi käytettävän suojavarusteen suojauksen säteilyä vastaan. Jokainen suojavaruste pitää kalibroida erikseen detektorissa ennen käyttöä. Suojavarustepainikkeella voidaan aktivoida myös hiljainen tila painamalla suojavarustepainiketta 2. Nyt detektori on hiljaisessa muodossa. Aktivoidaksemme äänet takaisin, paina suojavarustepainiketta 2. Nyt detektorin äänet ovat takaisin.
Tämän opetusvideon myötä osaat käyttää detektoria, jotta voit työskennellä turvallisemmin ja pitempään vyöhykkeellä. Mutta muista, laite ei poista vaaroja, ainoastaan auttaa havaitsemaan ne. Käytä laitetta ohjeiden mukaisesti. Muista myös, että teemme tärkeää tutkimustyötä ihmiskunnan hyväksi. Sinun työsi on arvokkaampaa kuin uskot, teet työsi hyvin ja ole osa tulevaisuutta. Olen professori Jakib Novasad. Kiitän tarkkaavaisuudestasi.